voi verkonvaihdoksi, mutta siellä tapahtuu niin kuin ihan pientä eroa. Reenit on ollut takajalat aktiivisemmaksi. Mutta alkuhan näyttää panna paljon paremmalta nyt kuin viimeiset, kun mä näin tämän. Niin kuin sehän on jo pohja lyhyempi, niin hevonen on vähän hoitavasti. Aika paljon vaihtelette suuntaan, että saatte tunnetta, jos mitä tuntuu oikealle ja vasemmalle. Tytöt, tulkaa saattaa vielä, minulla on pari juttuja. Vähän lyhyempi ohjaada. Ja sitten just se, että se hevonen ei laske päätä liian alas, vaan että saat se vielä enemmän imemään kontaktiin. Katri, ajattele omaa lantion kulmaa taas, että pääset itse istumaan sen liikkeen mukaan vähän enemmän. Ja kädet enemmän vartalon eteen. Jos saa noin 4 puomia, niin ei saa tähän semmoinen kuja. Tiedätkö? Eli tähän yksi puomi. Ja tähän yksi puomi, ettei mitään mene kuinka värkiin. Ja samalla tavalla noiden jälkeen kuoletaan kujalle. Sinne niin aina ja ajattele vaikka, että kuva vaan kuolaa, niin kyllä kuolee ja mieluummin, että se on liian alhaalla. Anna mieti vähän enemmän, että sen kroppa on suorana. Että itse ei tunne, että vasellaka on vasemmalle ja oikea takajalka on oikealla, vaan ihan suoraksi. Ajattelette niin, että sormet, eikö niin, että sormet liikkuu ja kroppa ridaa. Käykää hetki alhaalla ja sitten taas ylös vähän sen mukaan, mikä tuntuu parhaimmalle. Taas saada vähän enemmän takajaloille. Lyhennä ravin, kun ridaa niin kuin aika paljon, että sä pääset oikeasti niitä takajaloja päälle. Ajattelen, että saada se suoremmaksi, että se ei jää liikaa tähän oikeaan ohjaakin, vaan että se on niin vasemmasta ravin. Ja mitä enemmän ne kaverit lämpenee, niin lyhentäkää vähän enemmän, niin kuin että ne oikeasti kippaa sinne taakse ja reagoi. Ja ajattele, Ada, että sulle oikea käsi on liian koukkuisin kyynel päässä. Vähän enemmän suoruutta sinne. Anna sen kanssa, että se ei ole kyllä, missä sattuu, että kiemuroita pois. Vieläkin enemmän oikea kyynel tai niin liikkeen mukaan, kädet sun vartalon eteen. Ja ajattelen, muistan se kesä, kun juteltiin, että saat sitä nappaa eteenpäin sieltä. Just näin. Sun edellä. Ei estä lapsen.
pikkuhiljaa rikasta vie elämän tasapainoa oman itsensä kanssa. Aada lyhennäs taas vähän sitä ohjaa. Ja nyt just, että saadaan se hakkaaminen pois sillä ajatuksella, Katri, että saadaan se rehellisempi pokkeelle. Suorista taas sen sisään takajalla ja rentoudessa, kun sun kyynet rät, just näin, että hevonen on niin kuin omassa tasapainossa, eikä sun kannettavassa tasapainossa. Rauhasta taas kasvatetaan, kun antaa näin, se ei yli taivu vasemmalla, vaan et saada se suoraksi. Tämä on ihan innoissa, tämä on kiva. Ja aada vielä tarkemmin sisään pohje läpi. Siinä niin ihan rehellisesti pohkeelle niin hevosia tuntuu, että ne niin asettuu sinne teidän alle. Ja Katri, vieläkin hartiat rennommaksi. Oikea puoli läpi nyt, että sä et jää sinne vasemmalle. Ihan suora hevonen. Ja jonkun kerran vielä ravin kautta teette ne siirtymiset ja sen jälkeen kokeilet vähän niin kaukan vaihtoja. Vähän liikaa puolaimen takanaada. Just niin, siihen voidaan tulla enemmän semmoiseen ekstroverttitilaa eikä jää liikaa puolaimen taakse. Ja siitä kasvatetaan rytmissä. Tasainen käsi, sormet elään. Eli tämän just noin. Sinne niin ja rauhassa, Katri, annat sen ajan niin kuin. Ja nyt kaikki hakkaaminen pois sillä, että se on rehellisesti pohkeelta. Ja nyt se leikki vähän sieltä vasemmalla kuin vaan sormilla, Katri. Ja just oikea pohje ei liian taakse. Hyvä. Siinähän se rupeaa nyt aina niin loukkaamaan. Pikkuhiljaa, kun saadaan vielä vähän isompia askeleita, mutta nythän se on niin kuin vapaa ylhäällä. Miltä se toi lakka tuntuu? Hyvä. Siinä niin hyvä kontriivu. Kädet yhteen, ei erottamaan käsiä, vaan kädet yhteen. Tavoitteena tässä on tietenkin se, että voidaan pikkuhiljaa kasvattaa sitä laukkaa nyt siihen ihan normaali kilpailulaukkaan, ilman että ne kaverit jännittyy. Jos ne häviää, niin teette vaan nopean siirtymisen käyntiin takaisin laukkaan, jos tuntuu, että niinku juoksee liikaa käsillä tai ei kuuntele ollenkaan. Ja ajattelen kaikkea, että se ei varo. Rentoudu vähän kädestä. Ja sisäpohja, nyt rinaat sen kaarteen läpi. Siirrys kerran käyntiin. Ja sitten nostat vasemman laukan tai oikean laukan, ihan ok. Jos te lähtee nelistään, niin nopeasti vaan käyntiin. Vieläkin just rentoudu sun polvesta. Nyt on vähän liian vähän laukkaa, että ei tarvitse liikaa venyttää. Ja sitten siirrä se käyntiin ja kävele niin, että sillä on balanssi. Rentoudu vielä vähän enemmän polvesta lantiosta ja käänny just näin. Ja vasen laukka. Pikkusen lisää laukkaa, että susta ei tunnu, että sen hevosen pitää niinku venyttää itseään liikaa, vaan että se laukka riittää. Rauha ja edessä. Hyvä. Ja sitten käynti. Ja sitten käännyt oikealle. Ja oikea laukka. Hyvä. Oikein hyvä. Ja vähän lyhyempi ohja. Ja just isot askeleet rauhassa. Ja käänny vasemmalle. Ja siitä käytti ja vasemmalla. Okei, Hanna. Hyvä. No, toihan teki sille hyvää. Ja nyt
vähän enemmän tilanteen tasareiksi, niin käännyt siitä puomien takaa siitä ja tasapainoa se hevonen ja sitten samalle tehtävälle. Mutta tuut just tuota tietä pitkin, että se joudut tulee vähän kaarteesta siitä. Ja pidä ulko-ohjaa se hevonen. Sama rytmi, että se laukkaa kaarteen läpi ja sitten odottaa. No niin, hyvä. Kerta vielä. Vähän tuntuu, että se ei ole ihan rehellinen sun jalalle siinä ponnistusvaiheessa, eikö niin, että saadaan sitä ulkoakin ventoutumisesta ja rauha. Ja ulkopuolella. Kerta vielä. Ja tee se tie vähän pehmeämmäksi. Tuut vaan kaarteessa sinne estäkö. Ihan niin kuin just näin. Pidä laukka, kädet yhteen, odota. Super. Ja yes, hyvä. Keuraa pitkin. Okei, otetaan Hannaan. Ja näkee kaikki tuommoiset kaarteet. Sä stressaantuu. Ja sitten sinne yksi voltti, missä sä säilytät laukkaa niin, että se ei juokse itseä liian etupainoiseksi. Sama rytmi. Ja taas ulko-ohjalle. Voltti sinne niin, että saat siirrettyä vasenta takajalkaa vähän enemmän oikealle. No. Sitten kun tuntuu hyvälle, siirrät käyntiin, nosta taukaa, siirrät käyntiin, nosta. Hei, Minna. Miten kuuluu? Onko se mennyt hyvin? Voi yö. Laukkaa niin voltteilla ilman, että se juoksee. Ja rauha. Hyvä. Rauha, tasapaino. No. Tees yksi voltti vielä tähän oikealle, ettei tunnu, että se kaatuu liikaa ulkoapuille. Sitten sama rytmi. Rentoudu vartalosta. Ympyrä tähän mun ympärille, tuu koko pitkän sivun. Ja taas sitten se kaula on liian lyhyeksi, vaan ulkopuoli vähän suoremmaksi. Ja nyt on itse vähän myöhässä. Ja suoraan. Joo. Ja sitten sinne ympyrälle, kunnes susta tuntuu, että sä löydät sen sisätakajalan enemmän vasemmalle ja hevonen niin kuin lavoista vähän enemmän suoremmaksi. Okei, Hanna. Ja ulos. Ja suorista. Joo. Etkä lähde liian aikaisin kääntymään sinne vasemmalle. Sen vikan jälkeen, vaan anna vähän seinän kääntää sun. Joo. Eiks niin? Mitä sanot sun sisätuloetäisyydestä? Joo, ei tullut oikein niinku spottiin vai mitä? Te otitte vähän enemmän tilanteen tasalla. Okei, Katri. Sitten Katri, jos sä lähdet. Ja pidä se ihan suorana. Nyt et sä laukkaa, Katri, et se ei tau. Sitten menet niillä kahaleteille aina. Pidät suorana. Rentoudu painojaloille. Ja käänny vasemmalla, ei oikealle, käänny oikealle. Ja sitten kahaleteen yli taas. Ja nyt katsotaan vaan, että saat vähän enemmän pohkeet tuossa. Sitten mä voin madaltaa nää uskeliin kyllä.